nimi on Vuokkokangas ja mä oon luokanlehtorina ja matikan opettajana ollut normaalikoululla. Aikaisemmin oon ollut luokanopettajana ja matikan opettajana eri paikoissa. No, mä oon jo ihan taannoin aikanaan tehnyt gradun tuosta logo-ohjelmointikielen käytöstä ja silloin mä siitä sen yhteyksistä lasten ajattelun kehittymiseen yritin tutkia. Mutta nyt mä oon ihan tämän viime vuosina, kun oon huomannut, että näitä sovelluksia on tullut, niin mä oon käyttänyt Scratchia, koodaustuntia ja Scratch Junioria ja Logoa vähän, ihan vaan muutamia tunteja. Mutta sitten mä oon käytetty niitä jotain Bebot-robotteja. No ainakin se ensimmäinen reaktio on, että mä oon huomannut, että siinä tulee erilaisia lasten kykyjä esiin, että he innostuu. Ihan erilaiset oppilaat, mitä arvaisikaan, niin on, saattaa innostua siitä koodauksesta ja se, ne osaamisjärjestykset siellä luokassa saattaa muuttua. Mutta tietenkin mä oon tietenkin huomannut sellaisia asioita, mitä mä oon halunnut huomata. Voi olla, että mulla oli jotain ennakkoasenteita, että oppilaat oppii siinä ajattelemaan ja siinä tulee lisäksi sitä yhteistoiminnallisuutta, että hei, neuvo mua, auta mua. Oppilaat kysyy toisilta ja saa vinkkejä toisilta ja vaikka niillä on kaikilla omat täppärit käsissä, niin kaikki on hyvin niin kuin sosiaalista ja vilkasta se toiminta ja kaikki pysyy siinä asiassa koko tunnin, ettei saa, ei tarvitse sanoa, että hei, pysyppä nyt asiassa. Jokainen saa tehdä omalla tavallaan sen homman. Juuri tämä, että sieltä on löytynyt semmoisia oppilaita, joita mä en ole huomannut, kuinka teräviä ne on vaikka keksimään jotakin ratkaisuja joihinkin ongelmiin.